ostin se 07. Varmaan maksoi tonni tai jotain. Auton tuli oikeastaan niin ekan kesän aikana ne tuli ehkä joku soitin tai jotain tällaista ja se nyt ei oikein ollut mun juttu. Niin ensimmäinen moottori ostettiin sit siihen lohkoksi aihioksi ja tästä se on lähtenyt pikkuhiljaa näin ihan pikkasen lapasesta tätä touhua. Tuottaa semmosen 500-600 hevosvoimaa parin variahdolla. Viime vuonna toi auto niin mä ajettiin noin 500 heppaa suurin piirtein. Ja se oli vähän semmoista let's go meininkiä, ettei siinä ole kyllä mitään jarruja ollut. Vakiojarrut, no turvan vakiojarrut, kyllähän se niinku leimaan menee tälleen. Sitä kyllä paljon juhlita, kun tuossa parisella kohdilla niin lyö jarrut pohjaan. Morjens. Tällaista. On toukkujakin. Eikä ole. No, Dodi. Tosiaan nämä tarvikejarrut on yleensä vähän eri toleranssilla valmiit. Vähän liian iso. Mä sanoin kyllä motoritissa, että jumalauta, niin mä haluan sen oikein mallikohtaisen jarrulivin, mut vittu! Just tuommoiset Brembo-jarrut. Niin, ne on 330 koko matka joka kulmaa ja niin ja eteen tuli sitten Land Rover Range Roverin, niin sen V8 Sportin satulat, Brembot. Ja sitten taakse tuli S60 R, samanmoiset. Eihän nyt vakiona noi jarrut, niin ne ei oo ihan tehty tähän autoon. Niin tossa tuli tuumattua sitten, että olisiko jonkun firman kautta tehty ne adapterit tai muuta, mutta onneksi on sen verran kädillä piirrellyt ja koulussa, niin tuli piirrettyä sitten adapterit ja lähetin ne sille kaverille sinne koneistajalle ja sen tykkäsi sit ideasta, niin me väännettiin niistä. Kyseessä on nyt sitten niin etujarrusatula ja tää nyt rupeaa olemaan semmonen hyvän kokoinen jo. Tuossa näkyy nuo adapterit, mitkä tuli väännettyä, ne tuli se ENC:lle sitten. No problema. Taka-akseli se on aika pitkälti. No, akseli on vakio. Se on niin 1031 ja viime vuonna tuli vielä ajettua vakio vetareilla, mutta Sillä lailla. Kutuu jalka. nyt ei vasta. No mitäs vittu? Mä oon täällä jonnekin lähtenyt. Joo, ei muuten vääntynyt paljon. Ei niin sit oikein näyttänyt toimivan, että tossa on, mutta ne on ihan solmussa, et ei oli pakko ostaa melkein uudet. Oho. Jestas. Okei. Vispipuuroa, ei mitään. Vittu, tää on taipunut. Oho! Ai että. Ai vittu, että niin.
putsutaan oikein nätiksi, kato joo. Joo, ja sitten vähän rasvaa. Kyllä se on hyvä. Oli varmaan ihan hyvä aika vaihtaa. Se olisi ollut eka viikko, niin se olisi ollut remontista taas. Sitten se olisi kumminkin ollut peräauki. Yhden kaverin kautta sain niin semmoseen kelpohintaan niin Karpiolan pedalit, se Kromo. Ainakin kestää sitten niin enemmän. Meni rikki. Tässä muutamalla taka-akselissa siellä on puuslot vaihdettu, tukivarret on kaikki joko vahvistettu tai uutta. Aika pitkälti kaikki säädettävää. Mulla on Detroit-Tokkerin True Track lukkoja, se on muuten toimii helvetin hyvin oman käyttöön. Semmoista pentesulittelua ja räppäilyä. Mites pois sieltä? Niin, en ottanutkaan. Niin? Tämähän menee nyt, eikö jos vanhan kaavan mukaan laittaa vetäriä paikalle ja sit soi puheelle. Ja just on laitettu hanskat käteen. Tulee ne kaiken mäkeä. Joo, etupää. Selholmin 40 koiluväreillä. Hirschmannin yläpäitä, aika siis perussetti. Sitten täksi vuodesta tulee tukivarret, niin kromoputkista väännetty ja Myranisin jälkeen. Sitten vaka ja on tuolla Vallilan takamalla taattu 25. Niin tosiaan, mutta varmaan kuvastakin näkee, että ei tuo ihan vakio kampereilla ole tällä hetkelläkään. Siinä on nämä tukivarret on täysin säädettävät Caster ja Camber kulman mukaan. Että kaikki on säädettävissä niin korkeus ja Caster ja Camber säätää siis kaikkien suuntaan. X, Y, Z koordinaatista. Vittu, että on muuten kamperi, kun kattoo tästä. Niin. Sitten kun se vähän madaltuu vielä lisää, niin tulee vähän lisää. Onks toi häijy? Mikä on meidän ongelma? Kori ottaa renkaaseen kiinni. Niin, liian leveä. Kyllä. Mikä? Liian kapea kori. No niin, nimenomaan. Kaaret rullaa. Hei, vittu mulla on täällä nakit välissä. Sehän menee hyvin. Mä en näe mitään. Jäätävä vastaavalla. Missä vitussa se reikä? Se on late yleinen ongelma. Vähän vielä työn. Oi saatana. Mulla on turvakaaret, nekin tehtiin silloin ekan vuonna puoliturvakaariksi, mutta ei nekään nyt kelvannut enää. Tässä vuodeksi on tullut uudet kaaret ja ne menee itse asiassa koko matkan tänne ihan taakse konttiin. Ja onko se 6 kiinnityspisteelle ja pientä semmoista häkinpoikasta rupeaa olemaan jo, että niinku tapinalla pitää häkki olla. Kyllä kannattaa kun lähteä virittämään, niin miettiä kanssa vähän sitä omaa persettä. Vaikka olisi 5 miljoonaa hevosta, niin kyllä jotain niin kannattaa tehdä, että se auto pysähtyy, liikkuu ja käyttäytyy sillä niin kuin pitäisikin. Niin joo. Tosiaan niin kyllähän nyt on tullut kevennettyä tätä autoa vuosien varrella. Kyllä varmaan 200 kiloa rupeaa olemaan painoa, mitä on lähtenyt. Jovipaavit ja kaikki oikeastaan mittaisesti, kaikki nuo tulee täksi vuodeksi hiilikuituiseksi. Takaikkunat ja kaikki niin kuin näkyy, niin tämä on vaihdettu muovisiksi ajanmukavuuden varmistamiseksi. Rämisee niin perkeleesti, mutta ei panna mitään. Turvatankki ja se on sitten upotettu lattian läpi. Katso nyt mitä siitäkin tulee, varmaan jää tankki tuossa joskin tuuskin varalle. Lähtee irti. Kyllä. Ihan rauvelti bajalla. Ai vittu, että on muuten hyvä. Kyllä se rupee istua. Ihan vittu. Pikkuhiljaa. Ai. Se rupee näyttää ihan autolta. Kyllä. Ihana. Mitäs muuta? Ei mitään. Paskaaks tässä? Kaikki rahat on mennyt ja mulla on vanha Volvo. Se on tullut sportattua, että siinä oli isommat venttiilit 4638 ja vähän tiukemmalla nokalla ja 50 suppiloilla semmoinen AMT-imusarja ja vakosarjan Harrikon tekeleitä. Ei oikeastaan ole mitään semmoista katupaineita tai muuta paskaa, mitä pistetään kumia palamaan.